No niin, huomenta vaan, viikonloppu alkaa, eli se olisi viikonloppu sitten. Eli viikonloppu pukkaa ja tuossa piruttani ajattelin katsoa, että mitä kuuluu tonne säätiedotukseen ja se ei varmaan taas niin kuin, joo. Sitten mä yllätyin. Ei jumalauta, miksi viikonlopulle just tulee tällaista ilmaa? Miksi? Viikonlopulle just. Kun en mä usko, että kuitenkaan kukaan jaksaa, jos vaikka sanotaan nyt tämmönen, jotka, no ne voi ehkä jaksaa, ne jotka ei oo ollut missään, ne jotka kotona on. Mut sitten ne, jotka on ollut oikein aamusta iltaa heräily aikaisin ja touhunnut ja ollut niin menossa niin kuin mennyt vaan ja touhuttanut ja tälläin, niin ne rentoutuu sitten viikonloppuna, ehkä ottaa siinä muutamaa bisseä tai sitten vetää pään täyteen tai tälläin, mutta miksi just viikonlopulle tulee tämmönen ilma? Että aurinko paistaa, olisi hyvä, just sopiva ulkoiluilma. Katsotaan nyt, jaksaako lauantaina edes lähteä ulos, mutta en tiedä mistä tänään, kun tänäänkin olisi niin hieno ilma, mutta kun pitää olla sinne kahteen asti ainakin hommissa tai tuolla hommissa, että jos ei olisi tänään missään, niin sitten ehkä voisi harkita tuossa 9 jälkeen voisi hieno lähteäkin tuonne ulkoileen, mutta kun ei pääse kuin hommissa nyt ja pitää olla naama niin saatanasti tuossa tietokoneen näytöllä, että lähtee. Joo, ei se mitään. Se on taas tietokonepäivä. Mitä sitten tekisi taas? No, pistetään video pyöriin tietokoneelta ja naama näytöllä niin saatanasti, eikä siitä. Ja pukamia tulee perseeseenkin saatanasti, kun istuu viikossa toiseen persepenkissä, ettei mitään rajaa. Joo, 2 viikkoa on kohta mennyt sillä, että on istuttu 2 viikkoa kohta yhtä soittoon persepenkissä, ettei mitään rajaa. Kyllä. Kyllä. Ei se mitään. Mä ajattelin, että jos mä ottaisin oman tietokoneenkin matkaan tästä. Ja kun mulla on toi edittiohjelma siinä, kun mä en tiedä noista, tuo kuntouttava käyttää nyt toisenlaista edittiohjelmaa, niin mä en tiedä siitä yhtään mitään. Mulla menee sormet. Mä en tiedä yhtään mitään sitä ohjelmasta, miten sillä saa editoitua ja oikein tehtyä. Mä oon yrittänyt harjoitella, mutta se on semmonen, se on niin sellaista niinku sekasta ja että mistä löytyy mitäkin ja siinä menee niinku, on kyllä semmonen ohjelma kyllä, että kun sitä rupee katsota. Mites tää toimikaan? Kyllä sillä nyt vähän osaa jotain, mutta ei oikeastaan paljon mitään. Onneksi mulla on suomalainen versio ja ihan hyvä, mistä löytyy kaikki näppärästi ja on hyvä. Joo. Kyllä. Joo, ei tässä sen ihmeempää, että taas olisi tietokonepäivä ja tai katsois leffan, mutta en tiedä sitten. Joo, nyt olisi hyvä ulkoiluilma, mutta itsellä se on vaan tietokonepäivä tänään kanssa. Vaikka olisi ulkoiluilma, mutta silti on tietokonepäivä. Katsoo nyt, jos lauantaina sitten vähän sitten olisi jotain muutakin. Toivotaan, että toi lauantain ilmakin pysyis hyvänä. Joo. Mä rupeen juomaan kahvia ja tämmöstä, ettei laiteta liian pitkään HD:tä taas, kun mä kerkeen sen just se uppii, jos se on liian pitkä HD, kun se kestää niin taas niin pirun kauan tulla, että on se yli 4 minuuttinen jo, että ei tässä sen, että hyvää viikonlopun alkua vaan kaikille ja katsotaan, miten tämä viikonloppu tuo tullessa. Itse ajattelin ainakin olla selvinpäin nytte. Ei yhtään alkoholia, ihan selvinpäin tämä viikonloppu onneksi. Ja katsotaan, että jos pääsis ainakin ulkoilemaan tuossa lauantaina, mutta tänään en tiedä jaksaako. Tuntuu, että nyt jo alkaa putoa heti. Silmät on niin sumena, ettei mitään rajaa. Mutta ei voi mitään. Ihan kun mennään sitten semmosena puolisumeesti mennään eteenpäin, että katsotaan mihin sitä törmää sitten. Että joo, ei tässä sen kummempaa, että näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.